tiedät mitä nyt teen. En aio päästä tunteitani valloilleen, mut jotakin huomaan nyt tapahtuneen. Ja tunteeni tajuan mä muuttuneen. Ei taisin joutua nousiin, sä lumosit mut vaikken halunnut niin. Ikkunoita sä oot, koska tunteeni sait muuttumaan. Jaha, tämä vinti oli nimeltään Jerri. Sinä olet kuulemma kovassa huudossa tuolla Kokkolassa tyttöjen puolesta. Olenko kuullut vääriä tietoja? Vaikea sanoa, mä en ole kuullut mitään. Milloin sinun urasi alkoi? Äläkä valehtele enää. No, urasta mä en tiedä, mutta musiikki alkoi mun elämässä tuossa 14-vuotiaana. Ja silloin mitä tapahtui? Mä sain joululahjaksi sähkökitaran. Ja opettelit soittamaan? Pikkuhiljaa joo, ja vähän sen laulamaan. Olet esiintynyt myös orkestereissa tai bändien solistina. Olen kuullut myös sen. Joo, pari bändiä on. Minkä tyyppistä musiikkia? Rockia, kevyttä ja raskasta. Onko heviä laulettu? On tullut. Nyt olet vaihtanut iskelmään, eikö niin? No joo, tavallaan. Oletko taantunut? No, en usko. Onko iskelmä taantumuksellista musiikkia? Ei välttämättä, mutta se on ihan kiva kokeilla uutta alaa väliin. Hyvä, vastasit oikein. Muuten olisi käynyt huonosti, jos olisi sanonut ei ja niin edelleen. Niin, ymmärrät varmasti, joo. Että näin. Juu. Jerri, toivotamme sinulle parasta mahdollista menestystä ja terveisiä Kokkolaan. Pidä itsestäsi huolta. Olemme kuulleet, että sinä myös opiskelet merkonomiksi. Juu. On hyvin tärkeää, että sinä valmistut ensin merkonomiksi ja sitten katsot, miltä elämä näyttää, nuori mies. Hyvää jatkoa sinulle, Jerri. Näin lähettää myös 150 000 tyttölasta Suomessa. Kurkku suorana. Kiitoksia.